No joo, pitkästä aikaa täälläkin ollaan taas. En tiedä, minkähän lasihökkeli tohon on, joo. Sieltä voisi viljaakin ruveta keräilemään, mutta tää on kyllä vittu taas, tää on yllättävän siisti tää talo, kyllä mä niinku sanoisin. Alkaako siellä olemaan valmista kohta? Joo, no pikkuhiljaa tässä. Joo. Mitäs se, no niin. Varsin jännä tilanne. Mä oon viljaa kerääntynyt tuonne aika lailla. Joo, niin, mutta on sen kun on tota sato päällä. Sato päällä. Joo, mutta se on pikkuhiljaa kun on valmista, niin. Se on kyllä siinä. He aika, siinä tota noin. Mennään. Will you have the honors? Kyllä sä saat vetää se. Kyllä sä saat vetää okay, se. Nyt. Huhhuh. Fuck. It's not enough. I have to. I'll fix it. Oh shit. Go, go. Wow! Voi! Uhuhuhu! Mä en tiedä kuolinko. Se voi olla, että sä kuolit. Mitä hätää? I'm still standing. Mä uskon, että mä lasiseen pelasti niinku jonkun verran. Joo, mä uskon, mutta ainakin mä taisin vissiin kuolla. Mä sain saplingin. No, mistä on se? Kas näin? Ei muuten tervetuloa pelailujen pariin pitkästä aikaa multiplayeria. Täällä on Koosti seurassa. Hello! Hello! Ja sehän tarkoittaa sitä, että koneet on päivitelty nyt näköjään sitten molemmilta siihen suuntaan, että saadaan Minecraftia pelattua. Joo, at last, kun sinne pitkään meni ja pitkään taisteltu, mutta kyllä se on tässä. Tässä se on. Ja me tässä mietittiin, että kun ruvetaan multiplayeria ja sen verran pitkä tauko on, niin aloitaan ihan siis uudelta, puhtaalta pöydältä, niin sanotusti. Mä löysin hiiltä. No sitä me tarvitaan kyllä itse asiassa. Eli eikä et siinä kun... me tosiaan varmasti tässä lähdetään uutta kämppäpaikkaa etsimään. Ja meillä nyt on tarkoitus, että me tultais pelaamaan tää peli läpi. Aivan joo. Mä kuulin, sain kuulla, että mä pääsen nykyään läpikin. Liian kavaka pois. Final boss ja kaikkea löytyy. Jumalista. Mä vaan tiedän, miten sinne pääsee. Selvä. Seuraavissa osissa. Meidän vissiin viljaa ei tarvii enää kerätä. Ei. Tai missä se oli. Eikä me nyt sitä enää tarvita. Ja me tosiaan me nyt saatiin, tai hoidettiin tää. Se oli hieno kämppä. Hyvä paikka, mutta nämä dynamiitit jäi vähän tuohon lagaa ilmaan. Mutta tosiaan mikä onkaan parempi aloittaa puhtaalta pöydältä kuin tuhota vanha, tuhota menneisyys. Ja let's blow it up. Me otettiin siis perusvälineet vaan mukaan, eli meillä löytyy pikakseen kirvestä, lapio ja miekkaa, rautaversiot niistä. Plus sitten koostiksella taitaa olla jotain herkkua mukana. Yep. Wrong button, I apologize. Liian kauan ollut pois. Kyllä, se yksi dimangi, mitä löydettiin, niin se on. Ja leipää. Mutta niin en mä tiedä. Eikä, että siitä lähdetään eteenpäin. Joo, mihin suuta? Tuolla aavikkoa. Musta enkin hämärä, tuolla puolella se oli kuin mettää. Siellä mun mielestä on niin kuin mettää. Pitäisikö mä sinne päin puskea? Otanko mä noin hiilet ja katosta. Tuollakin itse asiassa löytyy hiiltä. Missä sä hiiltä näet? Tuolla. Missä? Tuolla. Okei. Okay. Ota se. Ja sit rupes satamaan. Oh, boss. Positiivista, talo, minkä sisällä. Niin, positiivista, että sulla ei ainakaan lagaa enää. Joo, ei, tää on ihan niinku hyvä. Mä me ottaa nää toiset, niin otas sä ne ne sieltäkin täällä päin jossain, mitä nyt olla kans. Just niin kun saakka talo niinku tuhottua, niin sit alkaa hirveä myrsky. Se voi olla se lämpö, mikä tuli räjähdyksestä, niin se ajattu ilmastonmuutoksen. Oh. Se voi olla tän tällaista kyllä. Anteeksi tosiaan, mulla on vähän tupakka yskää. Joo. Ja tervettä, laatu. Ai, tässä menee jalat poikki äsken. Pientä pitää olla aina. Vittu, että on mukava niin kuin pitkästä aikaa kyllä niin Minecraftia. Joo, tää on kyllä aika pitkä aika kyllä mennyt kuin viimeksi. Oli sellainen, kun näytön ohjaan pamahti, niin sitten. Haitan cobblestone tuo. Mä niitä taas heti kohta mukaan, mutta en mä tiedä. Ruvetaanko puskeen eteenpäin? Ja tein yhden piikkusen jutun. Joo. Fuck. Sä niinku yritit obsidian. Yritin parhaan. Noni, let's go. Jei.
Ah, what? Nyt lähti vahvasti tää touhu. Mä otan cobblestonein koko ajan mukana. Niin, sitä tosiaan saa suomen kieleksi, mutta mä en tiedä, onko se laittanut. En vielä tässä originaalissa. Joo, ja siis meillä tosiaan varmasti molemmilla taitaa olla John Smithin päkki käytössä. Joo, kyllä on. Ja tota noin, niin siinä itse asiassa suomennus, niin ääkköset ja ööksköset puuttuu niistä, joten se... Aha, vähän eksoottista. Lähinnä sen takia kannattaa englanniksi pitää. On se muutenkin fiksumman näköinen jotenkin. Mukulakiveä vittu tasku täynnä. Lääkintämies. Lääkintämies. Ja tota noin, niin... Mä en tiedä, pitäis varmaan, että vois tässä samalla niinku puuta hakata. Joo, itse asiassa hyvä lähtökohta. Että siihen tässä... Meillä nyt oli kaikki valmiina, mutta tästä nyt lähdetään taas sitten. Eteenpäin viemään. Mutta ainakaan... Ei tarvi niinku nyrkillä piestää. Niin, jotakin piettii kumminkin tallessa. Joo. Ihan niinku sen mukaan takia, että menee vähän nätiin. Ja... Niin, tässä siis tosiaan on niin paljon tullut päivitysten mukana kaikkea uutta juttua. Aseita ja kaikkea saa enchata ja enchantata. Mitä tehdään? Enchantata. Ja taikoa. Taikoa, taikamiekkoja, jotka ilmeisesti on aika niinku tarpeellisiakin. Ei mitään hajoa, miten saada enchant table, se voisi joskus käydä lunttaamassa. Ja sit tosiaan niin... Ei mitään hajua, miten sinne viimeiselle pomolle pääsee. Mä ainakin sen jonkun videon katoin tosiaan, niin siinä se oli sellainen jossakin dungeonissa vai mitä tähän kanssa tullut niitä siellä maan uumenissa, niin sieltä löytyy periaatteessa joku lasiportaali, mikä on silleen niinku vaakatasossa. No siis jotain tällaista mäkin on niinku nähnyt, mutta en niinku tarkempaa tiedä. Tää vaan toivoo parasta, että joskus törmättäis. Tai joskus saadaan tarvikkeet, mitä että voidaan kyseinen kyhätä. Mutta... Missä aika hyvin muualla kuin laavikko, mutta ainakin tuolla löytyy lisää nurmikkoa. Joo. Siellä on sen kunnäköiset tota noin, niin, tosiaan kraaterit. Pitäisikö me suunnata vähän sinne päin? Joo, sinne päin. Täällä on näitä, niin, näitä dungeon tai jotain luolia, mitä silloin aikaisemmin löydettiin ja mahdollisesti tutkittaisi. Mutta tota noin, joo, eikö siellä ollut se? Tää on niinku aika eeppinen reikä. Tää on sanava. Mut hoidetaan nyt itsemme tota noin, niin, jonkunnäköisen kotiin aluksi. Joo, uusiin maisemiin. Uusiin maisemiin. Ja tässä varmasti voipi sanoa sen, että Koostis myös niin kun aloittaa nämä pelailut. Saat siitä sanoa itse enempi. Joo, niin ajattelin katsoa sitten, kun tuleeko semmoinen parempi ajankohta. On tässä niin periaatteessa vapaa viikko, mutta on aikalaista muuta kivaa härdellä ja pitää se nyt tähän uuteen leluun itse totutella aluksi. Sit vasta, niin, ja Skyrim. Niin, Skyrim, niin on se. Tässä on vielä eniten aika. Skyrim! Hails from the north, from the Skyrim side of the world. Tai semmoista kivaa. Tosiaan joo, siinä on periaatteessa kolme projektia sitten. En tiedä vielä mistä niistä aloitan, mutta niitä nimiä en vielä julkaista. Ne löytyy sitten sieltä omalta seinältä, Lärviltä, sitten pitää opetella käyttämään vielä, mutta tosiaan siellä sitten lähtee näkymään, kun tulee, kun aika on oikea, niin sanotusti. Kyllä, ja tota noin, niin omalta what? Mikä se oli? Siis näytti, mikä se oli? Näytti ihan niinku, olisi niinku ehkä joku niinku Enderman punaisena, tai joku olisi niinku ottanut hittiä ja lentänyt tonne. Joo. I'm scared. Niin se on vittu yö jo taas. Niin sinne omalle kanavalleni olen linkittänyt sinun kanavasi, eli sieltä pääsee klikkaamalla, jos ei nimeä muista, niin käykäähän tsekkaamassa. Jos ei muuta, niin enkä Mr. Coast, niin se pitäisi ainakin joku löytyä. Joo. What? Mikä tää juttu on? Mä näin taas se, joku punainen juttu. Se on Endermanni, mutta mä Mitä, tykkääkö ne vedestä? Ei varmaankaan. Eli se ottaa hittiä ja teleporttaa itsensä joka paikkaan koko ajan. Aa, se mutta olikin vesisatella, niin ne ottaa hittiä, ne ei tykkää vedestä. My only weakness. Oh, boss. Tuo on Creeper, no ne moikkaa sitä. Hello. Me ollaan kyllä dynamiitin kanssa ollut tekemisissä. Come on, bitch. Let's dance. Yeah. Nyt lähtee tää hirveä kumpi varasti experience. Mä oon level 15 muuten, mä en minkä level saa. Wow! Mä oon level 1. Sä oot level 1? No. Okei. Okay. Dumb bees. Niin nyt mä voisin näkemäänkin jotakin johonkin. Wow, tää on aika siisti. Some epic shit.
Zombies. Koska... Zombies. Hello. Hello. Come on, let's stand by. Oh fuck. Mä vähän huomaan. Shit. Onko se kunnossa? Joo, I'm okay. Ja tota noin niin, tosiaan vielä noista kanavaseteistä, niin varmasti jatkossa tulee näkymään myös tätä Minecraftia, niin Ghostiksen kanavalla voisin olettaa. Joo, niin vähän tuossa meinattiinkin, että tekee niin kuin tota, periaatteessa oma näkemys näkyy sitten omalla kanavalla, ja sitten tosiaan kun Merkurilla näkyy se oma näin, mutta yhteispelulla eteenpäin. Kyllä, kyllä. Ja mene sinä nyt jos. Se tota noin, niin varmastikin niin. Tässä taas puhelee vähän niinku sun puolesta, mutta... toki. Mutta tota noin, niin kun saa vähän noihin editointiohjelmiin ja näin pientä varmuutta ja näin poispäin, niin varmasti sit rupee näkymään. Joo, niin se vähän oli suunnitelmissa. Nyt siinä olisi meri edessä. Pitäisikö me muuten ottaa nää villat tästä, niin saadaan sänkyä? Joo. Hello. Kill the sheep. Sheepy, sheepy, sheepy. Baby Moses, baby Moses, baby Moses. Baby Moses. Zombie. No creeperit sulautuivat liian hyvin tähän nurmikkomaasta. Ne on... Ah. Jaa, siellä. Vittu, niitä on kaksi! Eikö toinen oli... Oh, onko se kunnossa? Joo, mä oon kunnossa. Mä lähdin vähän liian toinenkin kaveri. Mut mun täytyy sanoa, että... Voi... Voi... Pirsi! Tarvitsi ruokaa. Ei, mä en tarvi. Mä oon ok. Mulla on siemeniäkin. I'm good. Mulla on kaksi villaa. Otetaanpa tuolta merestä. Niin siis tää John Smith, niin ne creeperit oli ennen huom... Nyt rupes sataa luvut. Mitä? Nyt mä oon tässä niinku vesisateen ja lumisateen välissä. Joo, sama täällä mun. Oikealla sataa lunta ja vasemmalla vettä. Eli tässä on täällä lumidomi jossakin. Joo. Tässä me tehdään ihan soutveneet. Ainakin löytyy puuta siihen. I'm sinking! Halp. Siis pitäisikö olla ihan... Mä en oo ikinä soutanut. Tää on ihan tota... mukavaa. Mukavaa touhua. Mä nyt ei CD tarvita vielä. Mä lyösen... Heitä helvettiä. Skeletons. Ja tota noin... Nuo villat heitä vaikka tuonne. Heitän koalikki vaikka tuonne. Joo, ajattelin jos mä teen tota... Crafting tablein tuohon ja... Eiku? Se skelli. Kakski. Hoida se, tai... Tee sä sen, niin mä tota noin... Joo, mä teen molemmille, niin... Ei tässä kumminkaan pysty vissiin kahdestaan vielä matkustamaan. Ei, ei taita. Kanootin käpeän! Meril... creeperi! Kaks! What? Oh, fuck. Oh, hell no! Onks kunnossa? Ei, mä oon kuollu. Aha. Eihän tännekin kuoli. Jaa, mä en kerännyt tota noin... Niin... Wow, mulla on nyt maailmabugi. Okei, nyt se lähti lataamaan. Yritä pitää tällä linnaketta pystyssä. Ootsä niinku... Ootsä hengissä vielä? Mä oon hengissä. Okei, no mä teleporttaan sen luokse. Onks se TP? Merkur, Ghostis. Go. I'm inside you! What? Enkä niinku sillä tavalla. Ha. Vaan niinku ihan... Vittu, mulla nyt on. Ennen kuin sun tavarat on täällä. Okei. Okay. No niin, nyt rupes maailma latautumaan, kiitos. Thank you. Onko ne sulla vai onko ne täällä? No on siinä. What? Täällä ainakin tota, kun pikäksi on jo. Ai, mutta nyt... Jalapoit. I'm okay. Okei, okay, nyt löytyy aika lailla kaikki. Sieltä löytyy lisää, että... Luita joo, ja... Mulla... Vaikka mitä. Joo, tossa tota... Heitän sua soutuvenellä. Joo, meni ohi. Se on tossa. Vittu kun mä en näe täällä mitään. Siis mä uskon mä joudun muutenkin, kun nyt kun nauhoittaa, mä niin kun unohin ihan täysin, niin varmastikin videosettingissä ja brightnessi joudun laittaa niinku brightille. Ihan sen takia, koska nää tosiaan nää tummentuu aina nää... Okei, nyt tää on vähän cheatasta, koska mä näen kaiken. I can see forever. Se lisäs kelleen, mutta pitäisikö vittu lähteä vaan niinku soutelemaan? Joo, sä saikin sen vaan tota... Oikealle klikkiä tohon ja sit souta. Ja toisella. Tän klikillä siihen. Wow. Pitää pohja. Paina niin right click. Jei. Mä haluun nähdä. Jei. Sitten vaan. Jaa, mä oon ehkä jumissa vielä. Kanootin kapean merille. Come on. No niin.
Me ollaan ihan selvästi menossa Skyrimia kohti, täällä rupeaa lunta tulemaan. Joo. Onko tää niinku ilmastunut nyt pohjoinen vai mikä se on? Mä en niinku tiedä. Lisää hiekkaa, hieno. Miten siellä voi tulla lunta? Totta, venäköhän hetki, mä käyn hakemaan koiran pihalta sisällä. Joo. Perbe. Seilailen täällä ympäristössä. Järjestä mun tavaroita. On nyt oli hyvä heitto, mä keräsin ne takas. Mulla oli kyllä enempi tavaraa, mutta ne nyt katos sitten. No, sille ei voi mitään. Tuolla on varsin jylhän näköistä. Miten tätä hiekkaa nyt on joka paikassa? Elikkä tässä no nyt niin, sori. Joo, ei mitään. Mä nyt on tässä potissa, tässä sataa vettä, sit mun vasemmalla puolella tulee lunta ja oikealla tulee lunta. Joo, tässä itekin huomasin, että on hieno, että tässä on selvä raja näkyy. Että... Varsin jännä. Mäntäsadetta. Mihin suuntaan mun tän? Okei, nyt mä menen väärään. Okei, tonne. Okei. Tuolla joku hieno saari tuolla näkyy kaukaisuudessa. Nyt niinku mä itekin näen pitkälle tällä hetkellä. Mistä me tultiin? Me tultiin vissi tuolta. Okei. Jatketaanko tota... Alankin iso vuori. Mennään vuoria kohti, vuoret on kuulee. Täällä ei enää sadakaan sit. Jei, lakkas sade. Wow, täällä on kaksi epic shit. Tää on kyllä aika, wow. Tässä on tällaiset bondi... vuori. Nyt tää rupes satamaan, mitä pit? Sä oot sade puolella, täällä mun puolella ei sade. Mä tuun kyllä sinne, se on varmaan kivempi. Okei, tässäkään nyt enää sade. Tässä on jotain pouta, eikö vittu kuuropilviä. Joo, no, saankin yksi creep löytyy heti ja yksi kelli löytyy tuolta. Niin tekee, niin tekee. A piggy, yay! Tää on kyllä varsin eeppinen skenaario. Tähän voisi ehkä niinku saada sellaisen hienon jonkun talon, mutta se on liian vaikea kyllä. Joo, mä ajattelin ehkä, että annetaan se muuten vuoren päälle, jos sinne jostakin pääsee. Se on aika... Siis niin, mitä mä olin sanomassa, niin tuo Jonsmetti, niin se on vähän ehkä pilannut nuo creeperit. Ne ei ole niin siisti näköisiä, mitä ne oli ennen. Niistä on tullut vähän sellaisia... Pussy. Jos niinku ui tohon lähelle ja kattoo sen pärstään, niin se ei näytä niinku pelottavaa. Se on sellainen... Ne on symppis, surullinen. Niin no. Ei se ole surullinenkaan, se on vaan sellainen... No nyt se näki. Kanootin kapean. Älä nyt, mitä? Ui. Se tykkää susta. Leave me alone. No. Mihin mä meen? Missä sä? Mä nyt hukkasin tää sitten, se on tuolla. Miks tää ei käänny tän paattiin? Niin mulla on kans vähän samoin näköisiä ongelmia. Voisko mä rantaudun tänne jyrkänteen toiselle puolelle? Joo, nyt mä tuun perässä. Nyt mä ajan seinä. Tiukka vaista. Vene muuta menee rikki, jos siellä on liian kova melo ihan kohta. Okei. Okay. It will explode. Miten täältä pääsee pois? Katsotaan alaspäin, panna oikeita klikkiä. Se tuhoutuu. Mä oskon sä kolaroit siihen niin. Mun nova lähti karkuun, se oli silleen, että my job is done. Swim freely my boat. Tai sit se on sellainen tota noin niin... sellainen huijaus sille creeperille, että se lähtee tuon veneen perään. Se luulee, että me ollaan vielä siellä. Niin, sellainen ovella väistöliike. Niin. Lead the way. Behold water, yay. Mä otan kyllä nuo tästä... lampaat tosta vielä, että saadaan nuo sängyt mahdollisimman nopeita. Ja mulla periaatteessa on materiaal valmiiksi, että saa ainakin tehtyä oman petini. Onko mulla nyt kolme? Ei, koska mä räjähdin. Ai, kiva lisäaavukka. Mä en näköjään saanut mun kaikkia tavaroita takaisin, koska mulla on vaan yksi miekka ja yksi lapio ja yksi pikakse. Ja... No onneksi multa ainakin vielä löytyy tavaraa. Joo, pidä vaan vielä, kato. Kyllä on itseasiassa löytyy kaksi luolaakin, aika siisti näköistä. Yksi on tuolla keskellä hiekkakumpua tuon kukkulan takana, ja toinen on sitten tuolla. Siis olisiko nyt brutaali niinku wow. Wow. Mun mielestä tää näyttää aika epic shit. Koalia. Spider! If it bleeds, you know okay, the rest. Okei, täällä on paljon hämähäkejä. Ai.
Mä oon muuten itekin tällä hetkellä taas level 1. Käänti. Joo. Ei niin. Mä olen vähän tyhmä, mä en ottanut sitä mun workbenchia mukaan, missä vissiin niin just niin saa. Noo. Älä hakkaa kirveellä. Siitä ei ole koskaan tullut mitään hyvää. Eikö tässä enempää ole? Tuolla olisi, mutta niin. Voisin tähän vähän soituja. Mä mietin, että pitäisikö meidän tehdä omat talot. Mä olisin sellainen pieni kommuuni. Joo. Et oo näin. Sit hankkia vittu koiria meille sinne. Tai niitä susia kesyttää. Tehdään niillä sellainen pieni koppi. Joo, mä tein just vähän tossa torcheja, niin... Tossa on Thank you, kind sir. You're most welcome, noble sir. Spider Eye, mitähän tolla tekee? Kun ei tiedä. Niin, miksi mulla, mistä mä sanon? Okei, en tiedä. En tiedä kyllä. En tiedä, ei voi tietää. Tiedän nuo tuohon käteen. Okei. Okay. Sekin on valaistu. Tää mulla on kyllä kiinnostaa, mikä täällä löytyy. Käydään tsekkaamassa. Joo, no, mulla on vepi kans. Äivänesi. Yllätys, täältä ei tuu, täällä ei tuu vettä ainakaan. Onko tää, mä nyt en näe oikein, mutta olisiko tää dungeon, mikä täällä löytyy? Oisko? Ei oo, se on vaan sandstone. No. Mä en osaa vielä ajaa tätä John Smithin teksturipäkkiä. Aha. Siisti. Flying is not enabled on this server. Sanava. Okei. Okay. Aika... Joo, ilmeisesti mä lähdin lentoon äsken. En tiedä, huomas kuka. Missä ajasin? Sä niinku tulit, kaivoudut sieltä hiekasta, sun näytti vähän siltä. Putosin tässä juoksuhiekkaan. Toinen on sitten... No ei se ollutkaan mikään siisti paikka. Sä oot vaan niin häkeltynyt, täällä on kaikki niin uutta taas. Wow, I can see forever. Näissä muuten periaatteessa aavikolla kannattaa olla varovainen. Jos sä vähän näin, ja täällä alla sit jos on joku tunnel, niin kaikki romahtaa alaspäin. Niin se on kyllä totta. Hiekalla hieno ominaisuus. Mennään kattoo tonne ylös, mitä sieltä löytyy. Mä en tiedä, siis vittu aavikkokylä ois kans aika brutaali. Mut sieltä ei vaan, siellä ei saa, okei, tuli seinä. Tuolla on toi lumibio, ainakin näkyy. Wow. Snow, miss... Mulla on nyt piirtotaisuus tökkää se, noniin. Tää näyttää kans aika hienolta. Siellä kasvaa yksi puu. Mut mikä? Täällä on tää keidas. Joku tämmönen. Tää on aika makeen näkönä. Okei, tässä on aika kova drop. Ui, mä haluan tehdä meidän testi. Voi olla, että mä kuolen. Mä halusin niin rikkoa toi yhden palan, mikä tossa on. Tuona. Niin sä lähti tippumaan sen mukaan sitten. Ei, kun mä ajattelin romahtaa koko paskalla. Okei, let's do it. Mä haluan kokea life and ride. Mä en uskalla. Ui saatana. Hello. Mut siis tää keidas on mun mielestä ihan helvetin hieno näköinen. Tätä voisi ehkä käydä tutkia vähän lähemmin. Okei, tota mä en halua tiputtaa, kun mä oon tässä. Joo, miten tota päästään alas? Mä pitää kiertää vaan tuolta päältäni sieltä. Tää kuinka syvää tässä vedessä? Ei se varmaan hirveä syvää, mä oon. Varmaan pääsis hyppäämään. Tiputa vasara perässä! Ei käy mitenkään. Siis yksi nyt taas, jos olisi ämpäri, sit vois ottaa tosta... Mihin tää menee? Ei mihinkään. Aha, tähän aika... Wow. No this is some deep shit. Siis olisiko tässä lähen... niinku potentiaalia? Tuolla näkyy vielä tonne vihreä aro. Siinä joo, on... sinne itse asiassa rakentaa their houseit. Niin, et koska tää on aika niinku mun mielestä varsin potentiaalinen setti. Joo. Tässä mulle on tää hyvä esimerkki. Ja tässä ei niinku perässä mitään, mikä pitää kiinni tätä, niin... Niin aivan, lähtee ei, kyllä aika nopeita tsekkaamasta. Hello. Is anyone there? Aika jännä tämmönen piilotunneli täällä, että se jatkuu ympäri ja menee tänne keitaan puolelle. Tai mikä niin. Täällä? Luola. Systeem. Koulia. I love coal. Nappaa mukaan ennen. Katsotaan sitten tuolla. Ylhäällä korkealla. Pä. Saisinko mä ne tuota? No mä otan ne, ei sinne muu auta. Ja tosiaan siitä omasta niinku pelailusta, näinkin tuli testattu aika paljon tosiaan, kun
löysin noin frapsit ja opettelin tosiaan käyttämään, mitä vaikea se nyt ikinä voisi ollakaan. Niin. Ihan hyviä, hyvin voi sanoa, että pelittää niin oma kone nyt, että, tai tämä mikä tuli rakennettu, hankittua. Sillä on supertietokone. Joo. Näis. Tämä on taas tällainen varsin koominen heitto, niin kuin mitä nyt on tässä niin kuin yksi ystävistäni suoraan sanottuna haukkui mua vitun idiootiksi. Eli siis, molemmat on niin kuin ostanut tällaisen pyöristettynä molempiin suuntiin 800 euron koneen, ja me pelataan Java-pelejä. Niinpä. Tähän se meni sitten. Tätä varmaan haukittiin nää koneet. Kyllä se jotenkin on se vitun idioottikommentti ihan niin kuin ansaittu siinä määrin. Että. Joo, kyllä vähän kuin ajatellaan taaksepäin. Tämä on ihan siistin näköinen kyllä tämä mesta. Mä haluan nähdä vielä, mitä tässä on, kun täällä mitä. Mä käyn kattoon tän, wow. There's a hole in the ground. Mä käyn kattoon tän nurmialueen, mitä tää tota. Mä tarvitsis muuten ruokaa varmasti kans kohta puolin. Täällä on kanoja heti. Joo, no ainakin mulla löytyy jopa pari vihviä. Täällä on hirveä määrä kanoja. Herrajestas. Broileri. Nom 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 nom. Tää vaihtee kunnolla kuin elue. Mut se varmaan kannattaa tosiaan valmistaa se broileri. Okei, onko täällä enää sitten? Ei. Miksi tää mukaan lyö? Miksi et sä lyö sitä? Menee läpi. Todellakin menee läpi. Varsin jännä juttu. Kato nyt, ei osu millään. Hirveen huono sihti. Mä oon että pörkele. Moliste. Nyt mä En mä tiedä, tää näyttää ainakin hyvältä alueelta. Tässä pystyt kumminkin tuolla ainakin kuin metsäalueelta ja tommonen tulla kaukaisuudessa. Tää on se. Tuolla on tuo eeppinen vittu luolasto. Tai tuleva eeppinen luolasto. Se näyttää. Tää on siis tää on nätti tasanne tässä. Sitten siinä on vesi lähellä, sinne saa tehdä laitureita. Tossa ja huomasin vaan, että aurinko rupeaa laskea aika uhkaavan nopeasti. Joo. Mut eihän tää, meillä on kyllä varmasti sängyt. Elikkä mä voisin niin. Oho. Nyt mä koitan vittu näitä mun. Mä osaan nää shifti-juttukikat. Booyah. Tuli tosi paljon. Niin, kato. Laittaa niin esim. Raakapuut vaan tohon sun pienen craftin juttuun ja painaa shiftiä, niin sitä käy niistä niin monta plänkkiä heti, kun on mahdollista. Ai jaa. Aina oppii uutta. Mihin se nyt meni? Mitä se nyt? Mut nyt taas tulee tätä perusjäätymistä, mikä onhan totuttua näistä Siihen kasvoi niinku, millainen chance, että just kun mä meinaan workbenchia lyödä johonkin kiinni, siihen kasvaa ruoho just sillä hetkellä, kun panin nappia. Eikö se olisi suorata lottoa? Siis joku tällainen, mä uskoisin, että paremmat chanceit kyllä. Ja. Lyödään noin, ja sitten lyödään villaa. Oliko sulla sitä villaa? Mulla on 3 kappaletta täällä. Heitäpä mulle. Jaa, sä teet siellä, okei. Ei mitään sitten, ei mitään hätää sitten. Se olisi kurpitsa. Jei. Ja niin miksi mulla on sandstonea? Mä en halua sandstonea. Oh snap, tässä pitää vissiin joku rakennusalue, ettei spawnaa yhtäkkiä mobsteria selkä. Totta. Mä ajattelin, mä varmaan rakennan mun talon puutaloksi. Kyllä mä kanssa, siis mä oon jotenkin kivipuuyhdistelmä, sellainen hieno kiviperuste. Miehekäs. Enä nyt muussiin siitä. Ja sit niin, mut kyllä niinku puutalo, se on jotenkin, se palaa nätisti ja en siis vahinkoja sattuu. Se on sellainen kodikkaampi niin jotenkin kylmä kivi. Mut tää en tiedä, niin, oli kai se mikä tahansa, niin kai sitä pitää ruveta jonkunnäköistä tekemään, sellainen ensimmäisen yön koppi. Shelter. Tulee tosi hieno, mä käytän hyväkseni tätä noinen. No, siellä on heti zombeja löytyy ja kaikkea muutkin vaan. Tehdään me nyt saman tien omat mökit tähän näin. Siis mä en tiedä, mä ainakin teen tässä ensimmäisen yön mulla on se sänkykin varmaan pitäisi mahtua tänne. Sellaisen siellä on creepereitä vaikka ja mitä. Tässä hirveä hiljaisuus laskee, kun molemmat täällä niinku yrittää silleen niinku parhaansa mukaan saada jonkunnäköisen aikaiseksi. Jotenkin suojaa. Mä en niinku jos laitan ovea tähän, mä oon nimittäin pro-jätkä.
Joku palikka vaan siinä päällä. It's good, man, it's good. Sitten tota noin, niin... Tuonet meni ainakin ihan päin jotain. Mustikka. Mut ei täällä se... Noin, ja sit mä tota noin, niin... Lyön nää kirveellä paskaksi. Destroy them all. Koska se on se, miten mä rullaan. Mitä? What? Ja... I'm done. I'm almost done. Sitten tohon tota noin, niin noin, ja sit se sänky sinne jonnekin. Da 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 da